muuten turistit pääs vielä pari vuotta sitten tuonne sisään. Siellä on hienoja värejä seinässä. Sääli, että me ei päästä enää. Se johtuu siitä, että turistit alkoi raapia nimiä sinne seinään. Niin ne kielsi päästä sinne. Tää on se paikka, missä se Indiana Jones ratsastaa sisään. Se mun kollega. Niin, tänne se ratsastaa sisään siitä ilman. Tosiaan ainoa asia, mikä on rikki, on toi kuulla. Nää korjattu. Muuten se on ihan toistaiseksi säilyy, se on pari vuotta vanha. Raavittu tuosta kalliosta, ei rakennettu. Sitten täällä alla on myös autokammioita. Nämä löydettiin ihan 3 vuotta sitten. Eli ne tulvat on tuonut tänne monta metriä moskaa, kiviä ja savea tänne.